Kent-Majari tässä, hei! Ja Sari Mella-aho Olokeitaasta. Tänään meillä on aiheena täällä oikeastaan uuden vuoden lupaukset. Ja alaotsikkona voisi oikeastaan toimia ulkoinen hyvinvointi. Se on loppuvuosi ja aina kysellään uuden vuoden lupauksia ja jokainen yrittää tehdä niitä. Tai sitten se on se ensi viikon maanantai ja muuta että miten päästään sitten siitä tuumasta toimeen niin sanotusti. Miten saadaan onnistumaan se haluttu muutos tai mistä me lähdetään sitten liikenteeseen. Niinpä, muutosprosessin portaat voisi olla semmoinen hyvä ajatus tässä taustalla teemana. Kyllä, ja just ne portaat nimenomaan, että askel kerrallaan. Eihän me koskaan juosta portaita tai päästä loppuun, ellei me mennä askel kerrallaan sinne. Mutta joo, itsekin tuossa on ajan saatossa tehnyt kaikenlaisia muutosprosesseja ja kyllä se ruokaremontti on ollut se yksi semmoinen varsin yleisin, mitä moni muukin haluaa tehdä ja itsekin on sitä suorittanut, niin kyllä se sitten sitä ajatustyöstä mulla oikeastaan lähti ensimmäisenä liikenteeseen, että mä rupesin miettimään, että mitä mun tarvitsee tehdä siinä, että mikä on se, mitä mä haluan muuttaa. Meillä tietysti kotona oli se siinä, että on tämmöinen pitkäaikaissairaus, mihin vaikuttaa myös ruokavalio. Niin senkin turvin sitten lähdettiin menemään ruokavalioon vähän remonttiin. Mutta en mä suinkaan mennyt sillä, että jätesäkkiä suoraan kaikki kaapista alas ja sinne pussiin ja pois, vaan lähdettiin menemään oikeastaan ruoka-aine kerrallaan siinä sitä miettimään, että mitä me syödään ja lähdettiin tutkimaan leipiä ja siinä meni muutama viikko, kun me löydettiin mieleisiä uusia leipiä, mitkä on terveellisempiä. Niinpä, pieniä tekoja siellä arjen keskellä. Kyllä. Sitten se, että ensin on se ajatustyö saatavaa tavallaan, tai fokusoitua, se ajatustyö keskitettyä sinne terveempään elämän tapaan, asenteeseen tai muutokseen kokonaisvaltaisesti sinne taustalle. Ja sitten lähdetään, että nyt minä voin muuttaa tämän yhden asian. Tänään mä pystyn tämän tekemään. Ja sitten välillä suojitelle sen, että no tässä minä en ole ihan vielä valmis luopumaan, mutta tutkin vaihtoehtoja siihen. Ja sitä kautta lähtee sitten eteneen. Ja sitten se siirtyy sieltä sinne toimintaan. Ja taas se, mitä minä itse oikeastaan näin tässä tai olen itse kokenut, niin ensin tulee ne haasteet siellä ajatustyössä, että lähdetään muuttamaan, että sen saa sinne ajatusprosessin pyörteisiin ja sitten vietyä sinne toimintaan. Kyllä. Ja taas kun lähtee viemään toimintaan, niin siellä tulee vielä ne omat haasteet ja mutkat matkaan, mutta kuitenkin sitten kun se taustalla se perusohjenuora on aika vahva ja sulla on se selkeä suunta ja visio, niin sitten se lähtee. No, hyvin jäsentelit nyt tuon, että just en tajunnutkaan sitä se ajatustyön ongelma, että kun pitäisi ruokaremontti, niin eka tulee meille, että ei hitto, että mikä työmaa. Mutta sitten kun rupesi miettimään, että okei, että palottelemaan sen asian just siihen ja sitten pikkuhiljaa. Että kyllä siinä, niin kuin sanoinkin, monta viikkoa meni, niin kun löydettiin uusia hyviä leipiä. Et se oli joka kerta kauppaan ja sitten siellä aina katsottiin, että hei, olisiko tämä hyvä leipä ja sitten kokeiltiin, että no ei maistu. Seuraavalla kerralla kauppaan taas uusi leipäpaketti käteen ja tämä käypi, mutta onko tämä hyvää? Niinpä. Että siitä ihan pikkuhiljaa sitten siirryttiin sama homma pastaan. Oli monta semmoista ehkä sitten arjen pikku semmoista kompastuskiveä, niin että tämä oli ihan kauheata, no hyökeitä tämä ainakaan. Ja sitten että koko perhe maisteltiin ja todettiin, että onko tämä nyt kenenkin suun mukaista ja muuta. Niinpä. Kärsivällisesti vaan kun jakso etsiä, niin löytyi ne oikeanlaiset aineet, että sitä on useampi kuukausi siinä on mennyt, kun sitä muutosprosessia tehty eteenpäin. Ja kauppaankin tulee onneksi uusia tuotteita, niin se on kiva päästä tutkimaan, että hei, mitäs uutta ja kivaa nyt on tullut. Että se helpottaa kyllä sitä valintojen tekoa. Ja se vielä, mikä tulee mieleen uuden vuoden lupauksia ajattelen, niin monesti se on aina tuo kuntoilutottumuskin siellä taustalla.
Ja sitten se, että me ihastutaan äkkiä johonkin uuteen villitykseen ja lähdetään hulluna tekemään sitä. Mutta kuitenkin sitten voi olla vaikka siellä taustalla jotain haasteita siihen lihashuoltoon nähen tai se kokonaisuuden ne palat on vähän semmoisia siellä täällä ja sitten se ei olekaan se runko tarpeeksi vahva, että me jaksettaisiin pysyä siinä niin säännöllisessä tekemisessä. Joo. Ja just se, että liikunnassa itse huomannut, että ei voi vaatia, että nyt saman tien naps kuukauden päästä olen niin hirveässä timmissä, vaan että oikeasti täytyy ensin ottaa se kalenteri esiin. Niinpä, ja katsoa siitä, että niin kuin, milloin mä kerkeen ja minkä verran. Ja sitten nyt on ratkaisuna ollut se, että työmatkat kävellen tai pyöräillen. Että niin kun sit sille homma, että hei, menen tullen töihin ja takaisin, niin mä oon hoitanut niin päivän kuntoilut. Niinpä. Toki tämä tietenkin jakaa taas sitten ihmisiä vähän kahteen eri kastiin, ainakin vähintään kahteen kastiin siinä, että osa on niin silloin, että he luonnostaan kuntoilee paljon ja heillä on niin kaikki alueet niin melkein sitä fyysistä reeniä niin ikään. Ja sitten lapset opetetaan siihen sykliin. Ja sitten taas osa ihmisistä on sillä, että ne ei voi niin edes millään ajatella, ei tykkää hikoilemisesta tai jotenkin, että ei ole semmoista oikeata paikkaa sillä hikoilulle. Osahan taas on, että ne menee salille ja rehkii ja siellä lähtee hiki virtaamaan, mutta muuten sitten niin inhoaa hikoilemista taas muutoin niin työpäivien lomassa tai jotain. On, ja aina se, että kaikkeen työhön ei sovi sekään. Mutta se taas, että just se ajatustyö siitä, että mikä siihen minun arkeen käy. Että ohjeita on pilvin pimein, joka niin kuin lehet ja kaikki kanavat niin kuin pursua niistä, että näillä liikkeillä ja muilla. Mutta jos ei niin kuin omaan arkeen sovi, niin miksi sitten väkisin tehdä sellaista, että yrittää etsiä sen itselleen niin kuin mieluisan tavan niin kuin sitten tehdä sitä muutosta. Ja just sillä, että pikkuhiljaa, että joka viikko ei aina onnistu, mutta sitten pitää miettiä, että no okei, tämä viikko on näin ja ensi viikolla sitten vähän. Eikä sitä mun mielestä tarvitse niin kuin paikata, että tällä viikolla jäi, niin ensi viikolla teen tuplaten. Että jos on aikaa, mahdollisuuksia, rahkeita, niin voi, mutta ei tarvitse niin kuin piiskata. Mun mielestä niin tosissaan ei tarvitse ottaa sitä asiaa. Toki tietenkin, jos siellä taustalla on selkeät tavoitteet, niin ymmärrän sen, että niihin tavoitteisiin pyrkii ja tähtää niin intohimoisesti. Mutta se, että jos siellä 1 tai 2 päivää on, että on vähemmän nukkunut tai joku tekijä, joka ressaa, niin silloin se keho ei ole niin parhaimmillaan tekemään niin ikään sitä täyttä suoritusta. Niin semmoisissa päivissä minä itse ainakin näen, että olisi hyvä antaa sitä pikkusesta joustovaraa. Ja sitten just taas pohjaan siihen, että jos se perusrunko on siellä selkeä ja vakaa, mitä kohti edetään ja minkä kanssa niin tehdään työtä, niin silloin se ei haittaa, jos siellä muutama reeni vähän niin ikään rakoilee, kunhan se taas on sillain, että palataan siihen rytmiin sitten mahdollisimman nopeasti kuin pystyy ja ymmärtää sen, että nyt mä voin tehdä tämän, sanotaan kyykkyreeni vähän intensiivisemmin. Niin, juurikin. Hyvä, kiitos. niin sitä kautta sitten kuitenkin taas se jatkuu se prosessi, tai sitten voi korvata se jollain muulla, mikä niin tuo kuitenkin sitä samaa dynamiikkaa siihen, vaikka se ei olisi niin kuin sanotaan nyt just niin kuin kalenteri näyttää tai just niin kuin reenipäiväkirja kertoo, niin sitten pystyy vähän päättelemään itsekin sitä, että miten mä voin tätä niin kuin jotenkin lähteä kehittämään tätä aluetta sitä huomioon. Että niin kuin liian oudellinen ei saa olla, mutta kuitenkin niin kuin se pitää noudattaa, mutta sitten niin kuin joustaa itseänsä kuunnellen. Niinpä. Että aina ei voi, että sitäkään ei ole hyötyä, että jos niin kuin väsyneenä menet hulluna tekemään treeniä, niin että sä palaudu, että sä niin kuin saat sitä hyötyä siitä, mitä että se lepo on toinen, mikä täytyy myös niin kuin muistaa, että monesti lähdetään intopinkeenä. Itse varsinkin monta kertaa sortunut siihen, että no mä nyt vähän supistan mun ruokailua, että mä saan nopeammin tuloksia, niin no kops, ei jaksakaan treenata, että ei voi oikoa ja kärsivällisesti vaan mennä eteenpäin sen suunnitelman mukaan. Niinpä. Et silloin se jää se tapa ehkä niin kuin paremmin siinä sitten itselleenkin. Ja nyt huomaa jälkikäteen, kun miettii, että on kaikenlaisia kuureja ja niin kuin tämmöisiä treenejä ja muita veillyt, niin kyllä se kaikista on jäänyt jotain uutta. Ja sitten, vaikka tuntuu, että vanhaa on palannut, kun ruvetaan miettimään oikeasti, mitä 2 vuotta sittenkin on ollut vanhoja tapoja, niin
aika kaukana niistä on jo tullut. Että se huomaat pikkasen, kun vaihdat kurssia, niin loppupeleissä olet niin kuin aika kaukana sitten pidemmän ajan päässä niistä vanhoista. Niinpä, ja sitten on hyvä, että on se reenipäiväkirja tai on joku muistiinpanoviikko, missä on jotain fiiliksiä ylhäällä reenien kulusta ylipäätään tai sitten siitä fiiliksestä, mikä on ollut jonkun reeniohjelman muutoksen myötä, että välillä osaa palata siihen, että hei, tämähän alue on nyt kehittynyt. Niinpä. Ja tässä on nyt semmoinen, mitä mä en ole hoksannut, vaan että se ei olekaan ihan sillä, että kuitenkin tulee sitä seurantaa ja taas sitä kohdetta kohti etenemistä tavallaan tapahtuu siinä. Se seuranta on niin aika haasteellista itselle ollut, että ymmärtää sitä, että oikeasti pitää vähän niin katsoa sitä, mutta niin senkin on niin kuin lamppu syttynyt senkin kohdalla, että vähän katsoa missä on ollut ja muuta, niin sitten nopeammin saa tehtyä niitä muutoksia, eikä sitten niin takapakkia tai sellaista tuu kauhean helposti, kun tajuaa äkkiä, että hei, että tuossa kun pikkasen niin kun teen muutosta, niin sitten se taas homma toimii. Ja sitten sen huomannut, kun elää ja tekee, niin en mä samanlaista niin kun treeneitä mutta noudata, koska mä kuitenkin kasvan, kehityn siinä mukana, niin sitten täytyy miettiä myös niitä uusia asioita ja sitten huomaa just sen, että hei, nyt on niin kun, tässä on niin kun osa-alueessa päästy enemmän eteenpäin. Niinpä, juurikin. Samaa mieltä kyllä siinä asiassa, että löytyy se oma elämän rytmi sille reenille ja elämän rytmiin sopiva semmoinen se ruokailu siellä taustalla ja sitten sitä kautta niin se kehittyminen on kuitenkin tasapaksumpaa, vaikka se voisi olla, jos käyriä ja kippuroita ajatellaan, niin se voisi olla niin vakaampi se kasvu, mutta kuitenkin se on niin tasainen se kasvusuunta koko ajan. Kyllä. Että mitä vakaampaa se kasvu on ja mitä vakaampi se pohja siellä on, niin sitä kestävämpihän se on aina se nousu siinä. On ja lopputulema aina parempi siinä. Niin. Mutta ynnäilläänkö vähän sen näitä uuden vuoden lupaukseen, niin muutosprosessi, jos lähtee tekemään, niin tarvitaan sitä ajatustyötä. Kyllä, ja toimintaa. Ja mitä pieniä askeleita, niin alussa sanot ne portaat, niin askel kerrallaan, mennään päivä kerrallaan, haetaan niitä. Joskus voi olla pitempään yhdellä portaalla ennen kuin päästään seuraavalle. Niinpä. Ja sieltä muodostuu se kokonaisuus sitten, joka kantaa. Kyllä. Jeps, tämmöisiä ajatuksia ja toivotaan nyt, että tarttuu jotain sinne konkreettiseen tekemiseen ja palataan asiaan. Tsemppiä kaikille. Jeps, moi.